Musiikin tyypillisimmästä edustajasta, sanotaan, että pop-musiikin ikoni tai jääkiekon ikoni, arkkitehtuurin ikoni. Sehän voi itse asiassa jossain määrin loukata ehkä ortodoksia kristittyjä siinä mielessä, että ikonilla on spesifinen merkitys tänä päivänä, mutta itse asiassa tuolla laajalla merkityskirjolla palataan itse asiassa aivan varhaiskristilliseen aikaan, jolloin ikonisanalla ymmärrettiin, mikä tarkoittaa ikoni, tarkoittaa kuvaa. Kreikan kielen sana ikoni tarkoittaa kuvaa, ja sillä ymmärrettiin yhtäältä talojen seinän maalauksia, kuin myös lattian koristeluja ja myös sitten varhaiskristillisenä aikana kristillisiä kuvia, joita saatettiin tehdä tietystä aiheista. Ikoni voi siis esittää Kristusta, Jumalan synnyttäjä, aina sitä neitsyttä Mariaa, pyhiä enkeleitä, kirkon kanonisoimia pyhien joukkoon liittämiä henkilöitä, siis kirkon pyhiä, ja myös niitä juhla-aiheita, joita kirkkovuoden kierrossa vietetään. Ikoni sai aivan erityisen merkityksensä 700-luvulla, tarkasti ottaen 787, jolloin pidettiin ensimmäinen kirkolliskokous. Ja tuo kirkolliskokous käsitteli noin 100 vuotta aiemmin alkanutta ikonoklastien harhaoppia, jossa osa kristityyttä kielsi ikonien kunnioittamisen ja niiden käytön kirkossa. On merkille pantavaa, että juuri tuolta ikonoklasmin periodilta on syntynyt yksi tämän hetken merkittävää uskonto maailmassa, nimittäin islam, joka kieltää kuvat. Ja tämä islamhan on semmoinen synkretistinen uskonto, jossa on otettu paloja juutalaisuudesta ja kristillisyydestä ja sitten vielä on oma. Ja tuo kuvakielteisyys juontaa juuri tuolta ajalta, jolloin oli ikonoklastien harhaoppi. No siellä 700-luvun kirkolliskokouksessa, 7. yleisessä kirkolliskokouksessa vuonna 787 määriteltiin ikonin tehtävä. Ikonille annettiin kaksi tehtävää. Yhtäältä sen tulee synnyttää rukouksen mielialaa ja toisaalta opettaa. Ja siinä päätösasiakirjassa sanotaan vielä, että opettaa lukutaidotonta kansaa. No millä tavalla tuo rukouksen ilmapiiri, rukouksen mieliala siihen ikoniin sitten saadaan? Se on oikeastaan kaksi selkeää tekijää, jota voidaan vaikka tästä tai tuosta ikonista havaita. Nimittäin se, että ikonissa on täsmällinen selkeä piirros. Ja sitten toisena, että sillä on täydellinen väriharmonia. Näin ollen se kutsuu katsojaa luokseen ja rukoilijaa luokseen, eli että se on sillä tavalla miellyttävä katsoa. Siitä syntyy se rukouksellinen mieliala. Toinen asia sitten, että millä tavalla se ikoni sitten opettaa ja millä tavalla se voi sanoa, että opettaa lukutaidotonta kansaa. No tässä kevään mittaan me olemme saaneet kuulla niin radiosta kuin televisiosta uutisia Venäjän hyökkäyksestä Ukrainaan, itsenäiseen naapurivaltioonsa. Ja vaikka se uutisten lukija kuinka värisyttää ääntä, niin se ei saa meihin samanlaista tunnelmaa ja tuntua kuin se television yksi kuva, jossa nähdään niitä pommitettuja taloja ja niiden ihmisten hätäiset, surulliset kasvot. Kuva vaikuttaa meihin aina enemmän kuin kuultu sana. Ja sen vuoksi niillä ikoneilla on erityinen merkitys kirkossa, koska ihmisten mieli alkaa hyvin helposti harhailla kuullessaan asioita. No, tämänkin aikana, kun minä tässä olen puhunut, niin täällä on monella ihmisellä ollut mielessä kaikkea muuta kuin se, mistä minä sanon tai olen puhunut. Ja tämmöisiä me ihmiset olemme. Että se mieli hyvin helposti karkaa siitä, mitä kuullaan, mutta se nähty ja hyvin helposti mieleen. Ja siinä mielessä
sanotaan nyt esimerkiksi Kristuksen kirkastumisesta, jota tässä hiljan on vietetty 6.8., kun kirkossa kuullaan kirkkoveisuja, papin opetuspuhe ja ne vaihtuvat tekstit, mitä siihen liittyy, niin, ja Raamatun luku erityisesti, niin vielä kun näemme tuon kuvan, niin siinä on hyvin helppo ajatella, että Kristus otti 3 lähintä opetuslastaan, Pietarin, Jaakobin ja hänen veljensä Johanneksen korkealle paikalle, korkealle vuorelle, ja siellä hän kirkastui, ja tuossa kirkastumisessa nähtiin profeetat Mooses ja Elia. Eli tuo kuva välittää kuvana sen, minkä se kuultu siellä Jumalan palveluksessa. Sillä tavalla se jää huomattavasti vahvempana ihmisten mieliin. Monilla on varmaan mielikuva ikoneista sillä tavalla, että se on niin kuin ikään kuin värityskirjan työtä, että on piirros, jota sitten toistetaan ja jokainen värittää sen omalla lailla. Mutta ikoni on parhaimmillaan myös hyvä taideteos ja siinä on aina sen oma, maalarin oman käden jälki jollain tavalla näkymissä, joko värivalinnoissa tai sitten sommitelmassa. Ja täällä on hyvä kuva pari, jossa voidaan 2 samanlaista aihetta. Tässä on Kristuksen syntymä, joulu, jota vietämme 25. päivä joulukuuta. Ja tuolla ylhäällä on sama aihe. Ja niin kuin näette, niin on tyystin erilaiset keskenään. Ja tällä tavalla nähdään se, että miten ikoni on aina, se ikonimaalaus on luova prosessi. No, mille näitä ikoneita maalataan? Tässä näyttelyssä, jotka on 1700-1800-luvulta, nämä on pääosin puulle maalattuja. Ja lautoina, puulautoina käytettiin Venäjällä erityisesti lehmusta, mutta myös tervaleppää. Mutta esimerkiksi haapa, joka on myös semmoinen syyrakenteeltaan hyvin hauras puu, ja itse asiassa erittäin hyvä ikoni pohjaksi, niin sitä Venäjällä ei käytetty, koska oli semmoinen, oli, en tiedä onko enää, mutta oli ainakin aiemmin, niin semmoinen kuvitelma, että Juudas hirttäytyi haapaan. Ja sen vuoksi sitä katsottiin, että sitä ei voida käyttää. Mutta tervaleppää ja lehmusta, niitä pääsääntöisesti pohjoisessa myös jonkun verran mäntyä. Ja niin kuin näette, tai olette varmaan panneet merkille, niin täällä on takana tukikiiloja, niitä on 1, 2 tai 3 peräti, ja ne on aina vahvempaa puuta, että jos se lauta on lehmusta, niin se voi olla sitten mäntyä tai tammea peräti tuo tukikiila, ja tukikiila estää pääsääntöisesti sen ikonin käyristymiseen. Se on oikeastaan semmoinen sääntö, että se tukikiila ulottuu niin kuin 2/3 sen laudan paksuuteen sisälle. Ja sitten on myös semmoisia pääskysiä, tämän muotoisia paloja, joilla on saatettu lautoja yhdistää. Venäjällä 1600-luvun puoleen väliin asti ja vähän syrjäseudulla myöhempiin aikoihin saakka sahaa käytettiin vain puun poikkisahaamiseen. Ja näiden lautojen takapuolia me emme näistä näe, mutta niissä valtaosissa takapuolta näkyy se, että niitä ei ole suinkaan millään höylällä tai sahalla näitä lautoja tehty, vaan ne on tehty kirveellä. Eli se puu sahattiin ja sen jälkeen kiilolla alettiin ottaa semmoisia sopivan kokoisia paloja. Loppu sitten työstettiin kirveellä. Ja niissä näkyy kyllä niitä kirveen jälkiä. Ja sitten kun katsotte, niin myös näiden työstäminen, ne on harvoin aivan suoria. Se on hyvin elävä tämä pinta ja se antaa oman efektinsä. Erityisesti tietysti, jos käytetään kultaa, niin mitä suorempi, niin sitä tylsemmän näköinen se on. Ja jos on pientä elävyyttä siinä pinnassa, niin se liekehtii valon sattuessa siihen ikoniin. Kristusikoneille on tyypillistä se, että mikäli Kristus
on täysi-ikäinen ja meille kuvataan tuommoinen sinivihreä päällysvaate ja punainen alusvaate, ja tuo sinivihreä viittaa Kristuksen jumaluuteen ja tuo punainen ihmisyyteen, eli Kristus oli sekä täydellinen Jumala että täydellinen ihminen. Sitten Kristuksen ikoneissa on aina sädekehällä, ensinnäkin siinä on risti. Tuo ristihän tuli kristilliseen kuvastoon aika myöhään, vasta 400-luvulla. Ja voimme ymmärtää sen hyvin, että jos ajatellaan, että minkälainen mielikuva amerikkalaisille tulee sähkötuolista. Suurin piirtein samanlainen mielikuva Rooman valtakunnan asukkaalle tuli rististä, koska ristillä surmattiin ihmisiä ja sähkötuolilla surmataan ihmisiä. Ei se ollut mikään myönteinen asia, niin kuin tämän päivän ihmisille se on, ja viesti kristillisyydestä. Näin ollen esimerkiksi tuolla Ravennan ja itse asiassa Roomankin niissä vanhimmissa mosaikeissa, siellä ei tätä ristiä tuossa Kristuksen sädekehällä ole. Se tuli vasta 400-luvulla, jolloin kristiusko oli jo vakiinnuttanut asemansa valtakunnan pääuskontona. Sitten siellä sädekehillä, pienemmissä voitte nähdä, ja myös täällä suuremmissa alakerran vallankin noissa uudemmissa ikoneissa, kolme kreikan kielen kirjainta, joista muodostuu sana on. Se on, siinä on artikkeli tuossa ylhäällä o, ja omikron ja sitten omega ja niin niistä tulee sana ja tarkoittaa olevaa. Viittaa vanhan testamentin tekstiin Jumalan olomuodosta, minä olen se, joka minä olen. Sitten Kristuksen nimen lyhenteet IS ja HS, Iisus Christos, ja niistä tulee myös tämän siunaavan käden asento. Eli etusormi on I ja keskisormi on sitten se S-kirjain, eli Iisus, ja sitten nimetön ja peukalo muodostavat sen suomalaista X-kirjainta ja kreikan H-kirjaimen, se muodostuu näistä kahdesta kirjaimista, kahdesta sormesta, ja sitten pikkurilli taas muodostaa tuon S-kirjain, eli niin kuin meidän aakkosiston C-kirjaimen. Eli siellä on ikoneissa on aina sädekehä, joka kertoo siitä, että kyseessä on pyhä henkilö. Sitten on teksti, joka kertoo, että kuka henkilö siinä on. Tai sitten, mikä juhla-aihe siinä on. Ja niissä on aina tekstejä. Sitten Jumalan synnyttäjällä nuo puhuvälit on toisinpäin, mutta sitä tarkastelemme vähän tuonnepana, kun kerromme katsomaan Jumalan äidin ikoneita. Mainitsin tuossa aiemmin jo, että ikonit voivat esittää Kristusta, Jumalan synnyttäjää, pyhiä enkeleitä, niin kuin tässä ydinkeli Mikael, ja sitten pyhiä henkilöitä, jotka on kirkkokalenteriin liitetty pyhien joukkoon. Tässä on Herra edelläkävijä kastaja Johannes. Sitten tässä seinusta, ja tuossa on toinen ikoni myös Johanneksesta, ja tässä on kaksi ikonia, jotka esittävät samaa pyhää. Tässä elämäkertaikoni pyhästä Nikolauksesta ja tuossa joka, suuressa ikonissa, joka on jo näkyy, että sinne ne kiilat eivät ole oikein tehonneet, eli se ikoni on käyristynyt pahasti melkein puolitynnyrin muotoiseksi. Tämä pyhä Nikolaus eli 300-luvulla oli Lykian myrran piispana ja osallistui ensimmäiseen kirkolliskokoukseen. Hänestä on dokumenttia paljon olemassa ja on meidän joulupukin esikuva, koska hän sitten hänen ihmeistään ja avustushalustaan tunnetaan hänen elämäkerrassaan niin, että hän pelasti kolme nuorta tyttöstä huonolta elämältä sillä, että lahjoitti isälle varoja, että nuo tyttäret pääsivät kunniallisiin naimisiin. Sitten tässä samaisessa tilassa on iso joukko meitä, niin ei tarvitse kulkea edes takaisin. Tässä on metalli-ikoneita, ja niitä metalli-ikoneita valettiin ensimmäisestä vuosituhannen loppupuolella
erityisesti tuolla Itä-Roomassa, Bysantin alueella ja sitten 1700-1800-luvulla vanhauskosten piirissä Baltiassa ja myös Keski-Venäjällä, Pohjois-Venäjällä. Meitä läheisimmät tuollaiset valupaikat, täällä merkittävät valupaikat oli Uikujoen luostari Vienassa, eli Vig, se on venäjäksi Vig, se luostarin nimi, ja se on Uikujoen varrella, ja 1600-luvun puolesta välistä 1881 vuoteen asti se luostari toimi. Ja siellä oli erittäin laadukkaita valureita, ja Petroskoissahan oli valimoita, sitä se nimikin on tullut Petrozavodsk, eli Pietarin tehdas, se Petrosko on, kun venäjänkieliseltä käännetään venäjänkieliseltä nimeltään. Siellä oli valimoita ja sieltä Uikujoen luostarista niitä munkkeja palkattiin valamaan ja sitten vastavuoroisesti ei saada metallia, koska 1700-luvulla oli metallin käyttö valuikoneihin kielletty, mutta heille annettiin sitä metallia kuitenkin valua varten ja kiellettiin sen vuoksi, että samalla tavalla kuin tänä päivänä Venäjä näyttää sitä metallia tarvitsemaan sotimiseen, niin Pietarisuuden aikana myös se metallin käyttö ikoneissa kiellettiin, että sitä riittää sitten enemmän tykkeihin. Niitä pidettiin joko yksittäisinä ikoneena, tai sitten tehtiin tämmöisiä koosteita, niin kuin tässä näkyy pari lautaa, jossa on eri aikojen ja eri metalliseoksista tehtyjä eri aiheisia ikoneita tuollaiseksi yhteiseksi koosteeksi. Sitten se saatettiin, metalli-ikoni saatettiin lisätä myös maalattuun ikoniin, niin kuin tässä ja tässä kahdessa muussa ikonissa näkyy. Näistä vanhimmat ovat 1100-1200-luvulta. Täällä on muutamia pieniä ristiä. Tuossa on yksi ja sitten täällä on tuossa risti, joka on myös tuolta ajalta. Itse asiassa nämä kaksi täällä ja tuo toinen tuossa. Sen on suurimmat metalli-ikonit, ne ovat Riiassa valettuja. Se oli toinen meitä lähellä oleva keskus. Riiassa oli ja on edelleen suuri vanhauskosten yhteisö ja heidän piirissään noita metallivaluja harrastettiin. No, vanhauskoset, se nimitys ei välttämättä kaikille teille ole tuttu. Se on 1600-luvun puolessa välissä tapahtunut jakauma Venäjän kirkossa. Venäjän kirkossa tehtiin uudistuksia ja jumalanpalvelustekstejä tarkistettiin ja niiden kieliasua tarkistettiin, verrattiin sen hetkisiin nykykreikkalaisiin ja sitten myös tiettyjä tapoja, esimerkiksi ristimerkin teko aiemmin tehtiin tällä tavalla, että kolme sormea oli yhdessä ja muistuttivat siitä, että Jumala on kolmiyhteinen ja sitten kaksi sormea pystyssä, jotka muistuttivat siitä, että Kristus on täydellinen Jumala ja täydellinen ihminen. Tänä päivänä se on ortodoksien piirissä tällä tavalla. Tämä muutos tehtiin 1600-luvulla. Ja silloin ne venäläiset eivät tulleet ajatelleeksi, että ne kreikkalaiset olivat olleet jo 200 vuotta Turkin alaisuudessa. Ja näin ollen siellä oli tullut siellä Kreikassa muutoksia. Todennäköisesti venäläiset olivat säilyttäneet vanhemman uskon. No, joka tapauksessa nämä uudistukset pantiin voimaan patriarkka Nikonin aikaan ja Aleksei Mihailov oli Romanov, oli silloin tsaarina. Ja se synnytti sitten uskovien piirissä erimielisyyttä niin, että osa ei omaksunut näitä uudistuksia ja heitä alettiin kutsua sitten vanhauskoseksi ja heidän elämänsä rajoitettiin ja heitä ihan painottiinkin. Ja sen vuoksi niin näiden vanhauskosten asuinpaikat olivat yleensä aika lailla syrjäseudulla Venäjällä. Näin ollen Moskovasta nähden, niin Riika oli kovin syrjäseutua ja samoin Peipsejärven seutu Virossa, samoin tietenkin tämä Uikujoki ja sitten myös itään, Siperian suuntaan, siellä oli myös semmoisia vanhauskosten keskuksia. Eli he
joukolla pakenivat noita keskuspaikoilta ja muodostuvat omia yhteisöjä. Ja heidän piirissä erityisesti näitä metalliikoneita on suosittu ja harjoitettu ja harrastettu ja tehty. Ja niitä edelleenkin tehdään näissä heidän keskuksissaan. Sitten täällä on mielenkiintoinen seinämä. Ehkä katsomme, että tässä nyt tuossa sitten on iso joukko liikkumaan edestakaisin. Tuolla toisessa salissa on 1700-luvulta peräisin olevia ikoneita seinällinen, tai oikeastaan kaksi seinällistä. Mutta tässä on sitten ikoneita, joissa näkyy tyylillisiä vaikutteita sieltä 1700-luvulta. 1600-luvun puolessa välissä Venäjälle omaksuttiin barokki, ja siitä 1600-luvun puolesta välistä eteenpäin aina sinne Venäjän vallankumoukseen saakka kaikki maalliseen taiteeseen omaksutut tyylit omaksuttiin myös ikonimaalaukseen. Tosin hiukan myöhemmin kuin profaanissa maalauksessa. Eli 1600-luvun puolessa välissä Venäjälle omaksuttiin barokki maalaustyylinä, mutta sinne 1600-luvun loppupuolelle 1700-luvun alkuun menee ennen kuin se sitten omaksuttiin ikoneihin. Mutta sen vaikutus jatkui aina sinne 1800-luvun puoleen väliin saakka. Ja tässä on esimerkkejä juuri näistä venäläisistä myöhäisbarokista ikoneissa. Ja kun katsomme näitä, niin näille on eräs tietty tyyppi ominaisuus. Eli näiden kasvot, kaikissa on kasvopunaa. Ikään kuin nämä meikanneet itsensä ennen malliksi jäämistä maalaukseen. Sitten näiden vaatteet ovat hyvin tämmöisiä raskaita, värityksentään raskaita ja sitten semmoisia raskasta laskostusta, mikä oli barokille hyvin ominaista. Tässä on ihan tyyppiesimerkki. Sitten sekin, että mikä ei oikeastaan perinteisessä, niin sanotussa perinteisessä, mikä on käsitteenä hyvin horjuva, niin ei ollut tapana maalata ikonien taustaa tummaksi. Mutta näissä on melkein poikkeuksetta tumma tausta. Ja sitten sekin, että sädekehää ei enää tehty selkeästi pyöreänä, vaan tällä lailla säteittäisenä. Tai jopa sillä tavalla, niin kuin katolisissa maalauksissa, että se on ikään kuin sellainen lautanen tuolla tämän päällä. Nämä on myöhäisbarokkia ja ne on hyvin helppo, kun näkee, niin nämä on helppo ajoittaa. Nämä ajoittuu sinne 1820-50-luvulle, niille tietämille kaikki nämä. Ja sitten ehkä tietyt väritkin myös, mitkä oli 1700-luvulle ominaisia, niin ne säilyivät. Juuri tämmöiset vähän hempeät vaaleanpunaiset ja sitten se, että siellä on aksettina aina joku semmoinen kirkkaampi väri. No niin, mennäänpä eteenpäin. Ikoneissa on usein myös metallikoristeita ja niitä on kolmea lajia. Basma, joka peittää vaan tuon ikonin kehyksen. Sitten oklaad, kuten tässä nähdään, ja se peittää ikonin niin, että se henkilöhahmo kokonaisuudessaan jää esille. Ja sitten jalostuneempana muotona on sitten riisa, jossa vain kasvot ja muut ihoosat jäävät näkyviä. Niitä on tuolla teidän selkänne takana koko seinälle. Aiemmin tuolla jo mainitsin, että Nikolaus oli erittäin suosittu pyhä. Jos ajatellaan yksittäisen pyhän henkilön ikoneet, ja melkeinpä voi sanoa, että Kristuksen ikoneihin verraten, niin ainakin sama määrä on pyhän Nikolauksen ikoneita. Ja tässäkin seinällä niitä on kolme. Tuossa, tuossa ja tuossa. Ja näistä voi hiukan näistä basmoista tai riisoista nähdä myös sitä ajankohtaa, milloin se on tehty.
Yleensä siinä noita riisoja tehtiin monista materiaaleista, mutta näitä okladeja ja basmoja tehtiin vain metallista ja yleisin materiaali on messinki. Ja se on oikeastaan aika merkillistä, koska hopea olisi ollut huomattavasti helpompi työstää. Nämähän on kaikki pikipakotuksia, eli on semmoinen pikiklöntti, jonka päälle kiinnitetään kuumentamalla metalli. Kuuma metalli tarttuu siihen pikeen. Ja sen jälkeen ruvetaan vain erilaisilla punkseleilla hakkaamaan ja työstämään. Ja se joudutaan aina tämän tästä ottamaan irti, kääntämään nurin ja taas kiinnittämään siihen. Ja toinen puoli työstetään ja taas etupuoli ja taas takapuoli. Ja sillä lailla saadaan tämä lopputulos. Ja lopulta vielä niin voidaan koristella ihan mekaanisesti tätä pintaa. Eli nämä on helppo mennä ohi ja ajatella, että se on metallia, vaan kun ryhtyy katsomaan, tarkastelemaan niitä, niin se on kyllä hyvin taidokasta taidekäsityötä ja vaikea tehdä nimenomaan tästä materiaalista. Tuolla on sitten näitä riisoja. Ja tämä riisa-sana venäläisessä tarkoittaa peittää. Ja näitä peittoja, metallivaippoja tehtiin. Tässä seinällä on yksi ainoa, joka on hopeinen, ja se on tämä Kristuksen ikonin riisa. Kaikki muut ovat sitten, no tämä varmaan, tämä on kanssa hopeaa. Muut on sitten messinkiä ja osa hopeutua messinkiä, osa sitten osin kullattua messinkiä. Eli niitä sitten amalgaamikultauksella pystyttiin kultaamaan. Eli sanooko se teille mitään se menetelmä? Ehkä ei. Se on sillä tavalla, että elohopeaan sekoitettiin kultajauhoa ja sen jälkeen se siveltiin sille kuulottavalle alueelle ja sen jälkeen sitä esinettä kuumennettiin ja itse koitettiin mennä alapuolelta pois, koska se höyristyy ja jos sen saa päälle, niin se tietää kuolemaa. Eli se oli hyvin vaarallinen tekniikka, mutta ulkona sitä tehtiin ja katsottiin, että mistä päin tuulee, että sinne tuulen yläpuolelle mentiin, että ei satu päälle ne höyryt, mitkä tuosta kultausmenetelmästä lähtee. Samalla tavalla pystyttiin hopeoimaan myös niitä pintoja. Ne oli yksinkertaisia menetelmiä. Sitten näitä riisoja tehtiin myös helmistä, helmikoristeisia riisoja. Ja tätäkin jos lähemmin tarkastelette, niin havaitsette, että kuinka pieniä nämä helmet on. Ja se on todellakin monen viikon suuri työ tämmöinen helmiriisa tehdä. Sitten niitä tehtiin myös puusta veistämällä ja myös semmoisella menetelmällä, millä tämä riisa on tehty, eli siinä on kangas alla ja sitten kankaan päälle lähdettiin liiman ja liitujauhon seoksella kasvattamaan reliefiä. Ja sitä aina työstettiin, että saatiin se sopivan muotoiseksi ja malliseksi. Ja lopulta, kun se oli valmis, se käsiteltiin bolussavella. Tai pois Venäjällä käytettiin ihan sitä bolusta saatiin Italiasta tai Kreikasta, sieltä sitä savea tuotettiin, tai sitten ihan harmaa savea, silläkin se kultaus pystytään tekemään. Eli se liimaan sekoitetaan hyvin hienoksi jauhettua savea, ja sillä käydään läpi nopeasti niin, että se tarttuu siihen, ja sen jälkeen se kulta kiinnitetään niin, että on seos, jossa on vettä ja siihen veteen on laitettu liimaa ja sitten ainakin puolet alkoholia. Ja se alkoholi haihtuu sitten ja se pinta on suhteellisen märkä siinä vaiheessa. Kulta laitetaan siihen pintaan ja se tarttuu, koska siinä on sitä liimaa. Ja se aktivoi myös sen siinä savessa olleen liiman.
No niin, on tultu jo jonkun matkaa. Ehkä teillä on tullut kysymys. Olkaa paljon. Niin nämä, jotka sitten nämä maalaukset teki ja sitten nämä niin sanotut metallityöt, niin oliko ne samoja henkilöitä? Ei. Ne riisan tekijät oli aivan oma joukkonsa. Ja sitten, ja niitä on saatettu tehdä eri aikaan. Se on saatettu maalata se ikoni vaikka 100 vuotta aikaisemmin, ja sitten myöhemmin omistaja jostain syystä halusi koristaa sitä ikonia ja tilasi sille sitten sen riisan. Ja aivan eri henkilö. Ne oli hyvin tarkasti jaettu ammattikunnittain, kuka mitä teki. Ja siitä voi sanoa, että niitä maalaamoita, joissa täällähän on aika paljon todellakin 1800-luvun ikoneita, ja niitä tuotettiin Vladimirin kuvernementin ikonimaalauskylissä, joita oli keskeisesti 3. Pale, Holui ja Mstiora. Ja täällä jonkun ikonin voin teille selkeästi sanoa, että mistä se on, tai useamminkin, että mistä kylistä ne on, koska niillä on taas silleen tiettyjä ominaispiirteitä. Voi tunnistaa, että ahaa, se on siellä päin tehty tai siellä kylässä tehty. Ja niissä kylissä oli 2 ikoniverstaita. Oli perheverstas, jossa koko perhe oli rekrytoitu siihen työhön. Joku teki ne pohjat, tietysti miespuoliset. Sitten pohjustuksen, eli siihen pohjaan liimattiin pelvakangas. Sen jälkeen se pelvakangas peitettiin useilla kerroksilla pohjustusainetta, joka tehtiin liima- ja liitujauhon seoksella. Sen jälkeen se hiottiin. Sitten se esipiirros, joka oli mahdollisesti tehty paperille, siirrettiin joko sillä tavalla, että se piirroksen reunat tökittiin neulalla niin, että siinä tuli se koko hahmo näkyviin, ja päälle hiiltä töpöteltiin niin, että se hiili meni läpi niistä reijistä ja se kuva siirtyi. Tai niin, että se takapuoli maalattiin, ei maalattu, vaan semmoinen kuivalla pigmentillä hierrettiin, laitettiin pinnalle ja jollain terävällä siirrettiin ne keskeiset viivat. Ja sillä tavalla se siirtyi siihen pohjalle. Sen jälkeen kananmunan ja pigmentin seoksella alettiin maalata. Mutta siitä ehkä enemmän alhaalla, koska näkyy selkeämmin siellä noita uusien maalausten kohdalla, miten niitä tehdään. Vieläkö teille tuli muita kysymyksiä? Olkaa hyvä. Niin, olisin ihan kysynyt sitä, että oliko se nimenomaan koristaminen se, miksi näitä laitettiin näitä riisoja, vai oliko se myöskin suojaaminen? Tai onko kyllä alla, joo, yhtäältä suojata, joo. Toisaalta koristaa. Mutta näissä kaikissa on ikään kuin alla varsinainen on, kuva. On. Täällä on mielenkiintoinen tämä ikoni, koska tässä on 3 erillistä ikonilautaa. Se on poikkeuksellinen, että se on niinku kooste sillä lailla, mutta kaikki muut on niinku yksittäisiä lautoja, ja kaikissa näissä on kokonaiset ikonit maalattuna alla. Mutta tuolla toisella puolella sitten, kun katsotaan, niin siellä on sitten jotain vähän toisenlaista. Vieläkö on kysymyksiä? Liittyykö tähän ikoniteollisuuteen lainausmerkisen business? Kyllä, siihen liittyy, totta kai siihen liittyy bisnes. Minä kerron tässä vielä äsken tuosta bisneksestä vaan puolikkaan. Nimittäin tosiaankin joku perhe voi tehdä tätä bisnestä sillä tavalla, että kaikki olivat siihen omistautuneet ja tekivät osansa. Miehet tietysti kesällä lähtivät noiden pohjien kanssa, tyhjien pohjien kanssa kyliin, ja siellä otettiin tilaukset, mutta siitä mä kerron tuolla alhaalla. Siellä on selkeitä hyviä esimerkkejä. Mutta sitten oli myös semmoisia, voi sanoa ihan tehtaita, ikonitehtaita, jossa oli 10 ihmisiä palkattuna. Ne palkatut henkilöt oli jaettu 2 palkkaluokkaan ja tehtäväluokkaan. Oli taustamaalarit, jotka maalasivat taustat ja mahdollisesti vaatteita, ja sitten oli kasvomaalarit. Ja ne kasvomaalarit olivat parhaiten palkattuja, koska se oli vaativa työ, ja tuommoisen suuremman maalaamon semmoinen keskipäivätuotto oli 300 ikonia. Sehän tuntuu hurjalta, mutta kun sitä ammatikseen tekee, niin sitten siinä tulee, ja sitten päivät oli pitkiä. Tiedetään, että ne oli 16 tuntisia, ne työpäivät. Ja sitten se on merkillistä, että voi kysyä, että mitenkä talvella tehtiin. No talvella tietysti maalattiin, mutta siinäkin on semmoinen systeemi, että jos on niinku semmoinen
lasinen astia, jossa on vettä, ja sen yläpuolelle laitetaan vaikka lampukka tuommoinen, jossa öljyä poltetaan, niin se vesi ja se lasi heijastaa, se antaa yllättävästi valoa. Tätähän käytetään tätä systeemiä edelleen, esimerkiksi aattosvuorella kirkoissa ei ole niin kuin keinovaloja, ja näin ollen siellä niin kaikki tämä tehdään juuri tälleen vanhan tekniikan mukaisesti. Olkaa hyvä. Värimaailmasta. Jumalan tässä ikonissa oli sininen puku ja punainen aluspuku. Onko se sitä, että Jumala tuli ihmiseksi? Ja sitten, että miten se punainen ja Jumalan äiti, kun synnyttää, niin on hänellä sininen vaate, että hän on silloin synnyttänyt jo. Ja inkarnaatio. Minä siitä kysyisin. Kolme kysymystä. No Kristuksella on, jos täältä voidaan kääntää katseet tuonne suuntaan, kun Kristus on lihaksi tulleena ihmisenä, hän on tuossa valtaistumilla kuvattu, ja silloin se päällyspuku, josta minä kerron teille, että sininen kuvaa jumaluutta, punainen inhimillisyyttä, ihmisyyttä, silloin hän on lihaksi tullut Jumalan poika ja ihminen. Sitten taas tuossa toisessa ikonissa, mikä on oikein puolimainen ikoni tuolla seinällä, niin siinä Kristuksella on tuommoinen sädevaalennettu puku. Ja silloin Kristus on profeetoitu, eli hän ei ole, joko hän on ylösnoussut, tai sitten hän ei ole vielä maailmaan tullut. Ja Jumalan synnyttäjän käsivarrella, kun Kristus nähdään, niin hänellä on aina tuommoinen puku. Se ei kuvaa äidin ja lapsen suhdetta, vaan profeettia. Mutta siitä sitten tonnempana, kun katsomme näitä Jumalan äidin. Mikä se teidän kolmikkuus on? Inkarnaatio näissä väreissä. No se inkarnaatio näkyy juuri tuossa sinisessä punassa. Eli lihaksi tulee. Joo, hyvä. No niin, kierretäänpäs ympäri. Toinen toiselle puolelle. Tällä seinällä näemme näitä tämän metallivaippojen varhaisinta muotoa. Eli mä kerron, että varhaisi on juuri tämä basma, jossa vain ikonin kehysosa on peitetty. Sitten tuolla seinällä näemme niitä okladeja, jossa se henkilöajahmo jää vapaaksi, mutta tausta on peitetty, ja sitten riise, joka on se täydellisin muoto, ja josta tässäkin on esimerkki, niin siinähän vain kasvo, iho-osat jäävät näkyviin. Kaikilla ei ollut varaa tuommoiseen metalliseen vaippaan, ja kuitenkin ikonia haluttiin koristaa ja peittää, ja näin ollen alettiin käyttää tinapaperia. Nämä on 1800-luvun toisella puoliskolla, ja erityisesti juuri tuolla sodan kynsissä olevassa Ukrainassa, Valko-Venäjällä, niitä harrastettiin. Ja niissä on sitten joitain helmiä koristeena, mutta tuo varsinainen riisa, se on erittäin hento, voitte ymmärtää, se on melkein niin kuin se karamellipaperi, kiiltopaperi, että jos sitä pikkasen tökkää, niin se heti menee kasaan. Ja niin on silloin tällöin käynytkin. Tässä näemme ikonin, jossa on Jumalan äidin ennusmerkki. Jumalan äiti on rukousasennossa, ja tässä nähdään, että eihän tässä ole maalattu mitään muuta kuin kasvot ja kädet. Ja näin ollen näissä tinapaperilla peitetyissä ikoneissa, niissä ei ole maalattu mitään muuta kuin se näkyvä osa. Ne oli halpoja, köyhälle kansalle tehtyjä ikoneita. Ja näkee, että tässä on tämmöinen messinkiriisallinen ikoni, ja näette, että tämä kiota, ikonikaappikin on huomattavasti toisenlainen kuin näissä halvoissa ikoneissa. Eli tässä on lehtikullattu kehys, ja sitten tämä kaappi on lasillinen, avautuva. Nämä ovat aivan umpinaisia, nämä on nopeasti tehty halvalla ja myyty myös halvalla. Köyhälle kansalle kauneutta. Sitten tällä vastapuoleisella seinällä, josta ehkä tietyssä mielessä olisi ollut hyvä aloittaakin tämä opaskerros. Tässä on nimittäin 1700-luvun ikoneita.
Ja sitten myös tuolla pienellä seinällä, missä näette semmoisen suuren Kristuksen ylösnousemusta esittävän ikonin, ne ovat myös sen seinämä, pienen seinänpätkän ikonit ovat myös 1700-luvulta. Ja 1700, niin kuten jo tuolla aiemmin kerron, 1600-luvun puolessa välissä venäläiseen ikonimaalaukseen jalkautui barokki. Ja siitä on tässä ihan selkeitä esimerkkejä. Ne on tyypillistä, niissä on, että siellä maalauksessa on jotain vaaleanpunaista, vaalean sinistä ja sitten joku aksentti. Niin kuin tässä tämä piispan omofori, tuommoinen kirkkaan sininen. Täällä käsittää tehdyssä ikonissa Kristuksen huulet, sitten näiden enkeleiden puut ja tämän Miina-ikonin niin kuin taustapuoli. Tämä on punainen. Ja niin kuin mainitsin jo aiemmin tuolla, niin barokki-aikakautena tuli tavaksi maalata ne taustat. Vähän niin kuin profaanin maalaustaiteen tavoin tummalla värillä. 1700-luvun puolessa välissä Venäjälle jalkautuu myös taas uusi tyyli, klassismi, uusklassismi, tai klassismi se on voi sanoa silloin, että uusklassismi oikeastaan vähän myöhemmin Venäjällä tuli, mutta se klassismille oli ominaista, että ne tavallaan se ne henkilöhahmojen piirrokset jollain muotoa jäljittelevät antiikin veistoksia. Täällä on kaksi hyvää esimerkkiä. Tässä Kiovan luolaluostarin perustajat Antoni ja Feodosi ja Jumalan synnyttäjä ja sitten tässä neljän pyhän ryhmä. Ja näissä kun katsotte tarkemmin, niin huomaatte, että sädekkehä ei ole tälleen ympyränä, vaan se on niin kuin semmoinen lautasena pään päällä. Että sekin oli sille klassismin ajalle tyypillinen. Ja 1700-luvun toisella puoliskolla katolisesta kirkosta omaksuttiin ortodoksien kirkkoon aihe, jota tässä tällä seinällä on kaksi kappaletta, eli tässä toinen ja tässä suurena toinen, eli Jumalan synnyttäjän, Jumalan äidin kruunaus. Ja se on selkeästi katolisesta kirkosta omaksuttu aihe, ja sitä maalattiin varsin lyhyen aika, eikä noin semmoinen 50 vuoden aikajakso. Että jos sen aiheen näkee, niin tietää, että se on 1700-luvun loppupuolta. Ne on 1700-luvun loppupuolta. Huomioikaa sitten, tämähän on ikonostaasi ikoni ja ollut aika korkealla siinä ikonostaasissa. Nämä kehykset on tietysti myöhemmät ja tämän omistajan itse tähän hankkimat, että ne ei ole mitään alkuperäistä, eivätkä ole vanhoja. Sitten tässä myös toinen hyvä esimerkkipari siitä, että kuinka vapaasti maalarit näitä ikoneita maalasivat ja kuinka he käyttivät semmoista omaa luovaa tyyliä tekotapaansa. Tässä on 25. päivä maaliskuuta vietettävä juhla, eli ilosanoma, Maria ilmestys. Tässä on selkeästi tämmöinen barokki-ikoni ja tässä sama aihe. Ja kuinka erilailla ne on toteutettu. Eli jokainen piirtää sen aiheen ja yleensä silloin 1700-1800-luvulla ei ollut mitään mallikirjoja. Ne kulkeutui joko semmoisten esipiirrosten kautta tai sitten, että sä näit ikonin ja painat sen mieleen ja sitten toteutat. Tässä on myös ihan sille 1700-luvulle tyypillisiä värejä, juuri tuommoinen vaalean punainen. Se on oikein tyypillinen ja sitä aika monessa paikassa tässäkin ikonissa on. Ja sitten nämä vahvat väriaksentit. Sitten myös tausta saatettiin myös lehtihopeoida. Ja sitten paatsamaan juuresta keitettiin semmoinen keitos. Ja sillä kun vetää sen lehtihopea yli, niin se näyttää kullalta. Että semmoisia imitaatioita käytettiin. Mutta samaa käytettiin myös lehtitinaan, josta näemme esimerkkejä tuolla alakerrassa. No nyt siirrytään sitten tarkkailemaan tätä seinää. Mm-hmm.
mutta ennen sitä niin käännetään katse tuonne. Siellä on myös tuo koko seinällinen 1700-luvun ikoneita. Siellä on Uuden testamentin pyhä kolminaisuus, isä, poika ja pyhä henki kuvattuna, joka on sillä lailla epäkanoninen aihe. Sitten tuossa on, näin oletan, kaksi ikonia samasta kuvaseinästä, eli ikonostaasista. Ja kun tuo Kristuksen ylösnousemus oli se korkein, niin voidaan olettaa, että tuossa ikonostaasissa oli ehkä 6-7 kerrosta. Ensimmäisessä kerroksessa oli Kristus ja Jumalan synnyttäjä, apostolit ja niin edespäin. Toisissa kerroksissa kirkkovuoden suuret juhlat, joista tuossa on esimerkkinä juuri tuo Marian temppelin käynti. Sitten sen jälkeen pyhät apostolit, profeetat, esi-isät ja sitten aivan korkeimmalla tuo Kristuksen ylösnousemus. Ja sehän on niin kuin fragmentaarinen, niin kuin näette, että Kristukselta puuttuu oikea käsi, mutta siitä puuttuu myös paljon muuta. Eli tuolla takana on ollut semmoiset säteet, jotka lähtee eri suuntiin niin kuin säteilemään tuota Kristusta. Puusäteet, mutta ne on jääneet jonnekin matkan varrelle. Kerron tuolla, että niistä maalarikylien esimerkkejä voi jonkun sen ihan selkeästi osoittaa. Ja tämä Jumalanäidin kasanilainen ikoni, se on Stioran kylästä. Eli se on ihan varmuudella voidaan sanoa, että se on sieltä. Jumalan synnyttäjän ikoneita, ikonityyppejä tunnetaan 600-700 erilaista. Ja niissä on kolme keskeistä aihetta, josta sitten on lähdetty muokkaamaan erilaisia variantteja. Ja tuolla näimme yhden, eli sen köyhän miehen ikonissa, josta se riisa oli häipynyt, jonneka oli sitten tuommoisia vahakukkia laitettu koristeeksi ja varmaan karkkipaperista se sädekehä, että oli sellainen kauniimpaa. Niin siinä näkyy se vanhin ikoni, Jumalanäidin ikonityyppi, eli ennusmerkki Snameni. Siinä Jumalanäidin kädet on kohotettuna ja tässä Jumalan synnyttäjän rinnalla näkyy Kristuslapsi. Sitten toinen, mistä on runsaasti variantteja, on nimeltään tien näyttäjä. Ja siinä Jumalan synnyttäjä osoittaa Kristusta ja viittaa siihen, että Kristus itse on sanonut, että minä olen tie, totuus ja elämä. Mutta tuo aihe sai alkunsa Konstantinopolissa. Ja siellä oli kaupungin osa, jonka nimi oli Odikon, eli opas. Ja siitä tulee tuo Odikitria, koska sen kaupungin osan luostarikirkossa tuo vanhin tunnettu ikoniaihe oli. Ja siellä oli tosiaankin oppaita, tietty ammattialojen edustajat asuvat tietyllä alueella ja tuommoisessa kaupungissa tarvittiin oppaita, ihmiset ei ollut lukutaitoisia, ei siellä ollut katukylttejä. Näin ollen satamaan meni aina ne oppaat odottamaan, että sieltä saisivat asiakkaan, joka pyytää, että minnekä tarvitsee viedä kirkkoon tai toimistoon tai minnekä. Ja lähti sitten pienestä rahasta opastamaan. Ja sillä lailla ansaitsineen päivän ansaitsi. Ja sieltä sen kaupungin osan Kristus kaikkivaltialle omistetusta luostarista tuo vanhin tunnettu ikoni on peräisin. Ja se ehkä muistuttaa, mitähän mä sanoisin näistä. Joo, tässä on ehkä lähinnä sen tyyppinen ikoni kuin mitä se alkuperäinen ikoni muistutti. Sitten kolmas on laupias armahtavainen, eli siitä käytetään nimitystä hellyys ja meillä, ja se on Eleusa kreikaksi ja sitten Umilenie slaaviksi tuo samainen ikoniaihe. Ja siitä nähdään tässä malli. Ja kuten tuossa aiemmin sanoin, että jos Kristuksen vaatetuksena on tuommoinen säde vaalennettu, niin Kristus ei ole silloin lihaksi tullut, ei ole ikonoitunut. Eli nämä Jumalan synnyttäjän ikonit eivät mitkään esitä äidin ja lapsen suhdetta, vaan ne esittävät Jesajan profeetia, että neitsy tulee raskaaksi, synnyttää pojan Immanuelin Jumalan ihmisen. Sitten tuolla Kristuksen puvusta oli puhetta, ja täällä voitte havaita, että Jumalan synnyttäjän puvun värit on aivan päinvastoin. Hänellä on päällimmäisenä semmoinen
punertava tai tiilen punainen tai joskus jopa aika kirkkaan punainen ja sitten alla tuo sinertävä. Eli siinä viitataan sitä, että jokainen ihminen, Jumalan synnyttäjä ja myös me kaikki heijastamme jossain määrin jumaluutta, mutta se on meillä enemmän peitettynä, kun taas se inhimillinen puoli, ihmisyys, se on se näkyvä osa. Sitten täällä on niin, ehkä semmoinen mielenkiintoinen, aika abstrakti aihe, Jumalan äiti palava pensas, mikä viittaa profeetta Mooseksen näkyyn. Mooses näki pensaan, joka paloi, mutta ei kuitenkaan tulessa kulunut. Ja tässä on sitten tässä samassa ikonissa kuvattu tuo palava pensas, ja Mooses rukoilemassa sen pensaan äärellä, ja sitten paraskeva. Tämä on varmastikin paraskevalle omistetusta kirkosta, koska tämä on erittäin poikkeuksellinen yhdistelmä, että tämmöinen Jumalan äidin aihe ja sitten paraskeva on samaan ikoniin kuvattu. 1700-luvulla opittiin tekemään Venäjällä kemiallisesti joitain väriaineita, ja yksi niistä väriaineista oli semmoinen tumma sininen, joka näkyy tässä, ultramarinisininen. Ja valkoisen sekoitettuna sitten saatiin tämmöistä vaaleansinistä, ja koska se sininen, vanhemmat siniset, indiko ja lapislasuu, ne oli aika kalliita värejä. Tänä päivänä se lapislasu, jos sitä hankkii, Saksalla on Schmincke-niminen väriliike, ja Kremer, sieltä voi väripigmenttejä tilata, niin se on 20 000 € se kilo. Eli sitä käytettiin hyvin nuukasti. Ja sitten kun tuli tämä teollinen ultramariini, ja sen hinta oli todellakin halpa, niin sitten sitä alettiin viljellä aika reilusti. No niin, sitten vielä tässä nuo vastapäätä on 4 ikonin sarja. Ylhäällä on ikoni, jossa on 3 hahmoa. Kristus, Jumalan synnyttäjä ja Johannes edelläkävijä ja kastaja. Ja alempana on sitten 3 erillisellä laudalla nämä samat henkilöt. Ja tästä käytetään nimitystä deesis, eli esirukousryhmä. Ja tätä ryhmää voidaan se jatkaa, että siihen voidaan lisätä apostolit Pietari ja Paavali, vaikka Sergei ja Herman, mitä halutaan. Mutta yksinkertaisimmillaan se muodostuu näistä 3 henkilöstä. No niin, nyt me on katsottu tämä yläkerta. Olkaa hyvä, teillä ehkä heräsi tässä kysymyksiä. Olkaapa hyvä. Minä olen tällainen... En alan harrastaja, mutta kirjallisuuden harrastaja. Niin. Ja ikonin merkityksestä jäi mieleen Anton Tšehovin eräässä novellissa, joka alkaa lauseella. Mies astui huoneeseen. Huoneessa ei ollut ikonia. Se luo määrätyn jännitteen, joka käy läpi sen novellin ja herättää. Niin. Ja se on monesti sanonut, että jos hyvä puhuja voi käyttää tätä kikkaa, että sieppaa heti niin kuin yleisön sylinsä käyttämällä tätä iskusanaa. Huoneessa ei ollut ikonia. Se on todellakin varmaan venäläiselle sille merkittävä, koska se vanhaan aikaan, kun oli tapana, että kun huoneeseen astutaan, se on niin kuin näkyvämmässä nurkassa heti. Ja yleensä sitten ristinmerkillä sitä ikonia tervehditään. Sen jälkeen vasta lähdetään tervehtimään ihmisiä. No ketä tervehdit ensimmäisenä, kun sieltä se Jumalan kuva puuttuu? Se antaa rakenteisille novellille. Varmaankin. Nehän on loistavia ne hänen novellinsa. Tuossa oleva ikoni on aika erikoinen ja siinä on monta sellaista symbolia, joka ei avaudu ihan helposti. Mikä se ikonin nimi on ja mitä nuo tarkoittaa, kun kirstu esimerkiksi? Siinä on genotaafi kruunu. Ah niin, tämä joo. Kyllä. Mä katsoin, että Vladimir Jumala, että se on ihan selkeätä pässilihaa. Niin, 1800-luvun puolessa välissä, 1861, Aleksanteri II vapautti maaorjat Venäjällä.
Ja silloin sinne valtakuntaan tuli maaton työtön luokka. Ne vanhat ihmiset jäivät toki kiltisti niitä kartanon herroja hyysäämään ja tekemään töitä, koska minne lähdet? Et osaa muuta kuin ne kotityöt ja mitä siellä on tehnyt, ja ehkä vähän laiskan sutjakasti jos on tehnyt, niin ja sinne saat kuitenkin leivän pöytään ja on paikka, missä nukkua. Nuoriso lähti kaupunkeihin. Ja kaupungeissa tuli ongelmia, luonnollisesti oli työttömyyttä, sairauksia ja sitten kirkko alkoi lääkitä näitä ihmisiä sillä tavalla, että tuli aika suuri joukko semmoisia aiheita, jotka ovat tyypillisiä 1800-luvun toiselle puoliskolle. Ja tiettyjä pyhiäkin nostettiin 1800-luvun toisen puoliskon aikana siis sillä lailla pramille, jolla ne ei aikaisemmin koskaan ollut. Esimerkiksi parantaja Pantteleimon, koska tuli sairauksia, jonkun puoleen piti kääntyä. Pantteleimonin puoleen sinne papisto ohjasi, niin Pantteleimonin ikonin määrä kasvoi. Sitten tuli Jumalaäidin akatistos, eli ei istuen laulettava runoelma, jossa on 13 osaa, ja siitä akatistosaiheistosta napattiin yksittäisiä säkeitä, jonka pohjalta tehtiin ikoniaiheita. Ja se on myös semmoista, koska ihmiset kävivät niissä akatistoksissa erittäin paljon, oppivat ne ulkoa ja ei mieleen ne aiheet. Ja siihen tematiikkaan liittyy myös tämä ikoni. Eli se on yhden akatistosveisun runoelman kuvitusta. Ohjelmassa tuossa luettavassa oli nimi sydänten pehmentäjä. Niin, joo, että umetsenies lihserza, eli se on, on suomeksi sanottu kovien sydänten pehmentäjä, mutta ei se tarkoita vaan ilkeämielisten sydänten pehmentäjä. On niitä muitakin 1800-luvun loppupuolelta, esimerkiksi semmoinen kuin, hetkinen, mikä sen nimi onkaan. Se on semmoinen katolista kirkosta lainattu aihe kanssa. No, ei tule mieleen, mutta sekin on aika mielenkiintoinen. Se on niin kuin, että se ikoni opettaa siihen opetusteemaan liittyen, mutta myös akatistuksesta lainattu aihe. Niitä on runsaslukuinen joukko, ja kaikki ajoittuvat aika lyhyelle ajalle, sanotaan semmoinen 40-50 vuoden jaksolla. Näin. Ja sitten yksi myös, joka on 1800-luvulla tuli hyvin suosituksi, kaikkien murheellisten ilo. Myös siihen akatistosveisuun viittaava, mutta sitä oli vanhempi 1600-luvulta oleva moskovalainen. Mutta Pietarissa se tuli sitten semmoinen kolikkoikonina erittäin suosituksi 1881 Pietarin lasitehtaan kirkossa. Keisarillisen lasitehtaan kirkossa syttyi palo. Ja siellä oikeastaan kaikki muu palo, että tämmöinen ikoni kaatu, se oli ollut semmoisella apupöydällä ja se kaatu. Ja siinä edessä oli pöytä, jonne ihmiset oli jättänyt rahoja. No niiden rikkaiden jättämät setelit paloi, mutta niiden köyhien kopeikat tarttu siihen ikoniin. Ja sillä lailla sitä, se oli ainut mitä siitä säästyi sitä kirkosta, että sitä pidetään sitten ihmeitä tekevänä. Ja itse asiassa mullekin se on hyvin rakas. Nimittäin minut on vihitty diakoniksi siinä kirkossa, missä se ikoni on. Ja se on kirkossa, jossa kansa käyttää nimitystä kulitseja passa. Eli koska se on pyöreä se kirkko, 1700-luvun rakennettu, niin se näyttää niin kuin kulitsalta. Ja se kellotorni on vähän niin kuin semmoinen pyramidin muotoinen ja se muistuttaa passa. Mutta itse asiassa se on pyhän kolminaisuuden kirkko. Niin, minut vihki metropolita Antoni siellä diakoniksi sitten. Kun tietysti siinä tunnekuulussa kaikkia katselee, sitten lounaalla häneltä kysyy, että oliko hän tietoisesti valinnut sen paikan minun vihkikirkoksi. Sanoin, että mitenkä niin? No minä sanoin, että kun siellä
alttarissa oli tuo vastaava aihe, Kristuksen ylösnousemus, mutta siinä ei ollutkaan tuollainen epämääräinen lippu, vaan Suomen lippu, sinivalkoinen lippu. Se on, että hän ei ole kiinnittänyt siihen lainkaan huomiota. Mä sitä seuraavan kerran käytti, katsokaa. No niin, olkaa hyvä. Oliko teillä kysymyksiä tältä? Ei kannata ujostella. Huonoja kysymyksiä ei ole. Vastaukset aina sinne päin. No, ihan tuommoinen kysymys. Katso, että ikonithan on pääsääntöisesti Kristus, Jumalan äiti, profeetat, pyhät. Mutta mihinkä aikakauteen esimerkiksi meidän kirkon juhlaikoni, jossa on kuvattu myös Isää Jumalaa? No se Isä Jumala mukana olo näissä ikoneissa, niin kyllä se on oikeastaan läpi sen ikonografian säilyn. Että sitä on varsin varhaisissa. Jostain 600-luvulta mulla tulee ensimmäisenä mieleen, että ja se on Ravennan, itse asiassa Ravennan semmoisessa museossa, siellä on semmoinen risti, jossa toisella puolella on Isä Jumala.